Moikka vaan kaikille! Eli tänään siis tutustutaan meidän uuteen kanilaan, tai siis sen tekemiseen. Ja se kanila näyttää nyt tällä hetkellä tältä. Eli tää näkyykin, että mä olen täällä vähän lakaissut. Ja siis tonne päätyyn tulee ehkä joku kompostikehikkohäkki ja sitten tänne sivuille tulee jotain häkkejä. Ja näistä siis me tehdään varmaan kaneille jotain esteitä, kun näitä löytyy. Ja tästä me tehdään niille varmaan joku villike sinne niiden häkkiin. Eli nyt tänne ei ole oikeastaan mitään muuta enää kuin siirrellään tänne noita heinäjuttuja ja häkkejä. Eli kohta näette miltä se näyttää silloin. Nyt me saatiin siirrettyä tää heinähöskä jo tänne ja enää puuttuu vaan ne häkit. Nyt me ollaan tuotu tänne nämä purut, heinät, kaikki boksit ja vähän noita esteitä ja sitten näitä häkkejä. Ja nyt me aletaan vilittää tänne tätä kompostikehikkosysteemiä. Niin kuin valmis, että tonne tarvii enää tuo matto ja vähän noita tavaroita laitella sinne. Ja sitten tää kanila alkaa olla jo valmis. Tällainen on siis lopputulos, eli kun astuu sisään, purut ja heinät, boksit, esteet, sitten on häkkejä, vähän jotain narua, mistä saa, jos tarvii, tällaisia vilikkeitä, siivousvälineitä, eli noita kakkalapioita. Ja sitten noi ihmeen höskät on niitä, joilla saa raaputettua vaikka kakkaa pois. Ja tää on sellainen, että jos on kaksikerroksinen häkki, niin sitten se voi laittaa siihen, ettei se kani pääsy ylös. Ja sitten täällä on siis toi mökki. Ja sitten tuolla on tommoinen, jonka voi vilittää ulos. Ja sitten täällä on näitä mattoja ja noi liimut ja suitset. Eli tämän näköinen tää sitten on. Nyt tää meidän nöpö tuli tänne kokeilemaan tätä häkkiä ja se näyttää tykkäävän tästä. Ja me löydettiin siis tänne tää hauska liikennematto. Ja sitten me laitettiin noi toiset matot tonne. Eli tämmöinen kanila tästä sitten tuli. Kanitkin tykkää. Nyt on nöpö ollut hyppimässä ja kohta me menen hakemaan limpparin. Ja täällä on tullut vähän muutoksia, eli nöpö on saanut sen ison omenapuukasan tänne. Tällaisia oksia, joita se saa järsiä. Ja nyt me mennään viemään tämä limppari hypyttäväksi. Ja siis tää häkki ei ole sellainen, jota mä käytän, koska tää on liian pieni. Tää on vaan tällainen, missä voi olla sen aikaa, kun vaikka toinen on hyppäässä tai siivoo häkkiä. Ja sitten mä oon unohtanut kertoa, mutta täällä ulkona on vielä tällainen iso häkki, jossa voi kanit olla. Nimittäin tää on niin iso kokoinen. Täältä se näkyy paremmin. Mutta se on niin iso kokoinen, että se ei mahdu tosta ovesta sisälle. Ja tuolla ei ole muutenkaan tilaa tälle. Niin sitten on tällainen ulkohäkki täällä. Ja sitten me saatiin vähän lisää tätä purua. Eli nämä laatikot ja pussit on täynnä purua.
Eli täällä on vähän muuttunut järjestys. Eli tänne on tullut tämä meidän uusi pikkupupu. Ja tää on siis tyttö ja tää on Helmiina. Ja sitten tän piti tulla vasta 2 kuukauden päästä. Mutta sitten mä sain tän eilen, kun se oli kumminkin jo luovutusikäinen, niin ei vitin ootella. Jaksanut ootella. Sitten nöpö löytyy täältä. Ja limppari löytyy täältä. Ja tää on nyt ihan vaan väliaikaista, että nämä siirtyy kyllä isompiin häkkeihin.